Tule sivu. Hienosti. Merkki! Stop! Hienoo! Ruutu! Ma! Ma! Hyvin! Taitavaa! Mene hyp! Kierrä, kierrä, kepit, kepit! Hyvin, mene, mene! Mene, mene, push! Mene eteen, hyp, hyp, kiipiä, kiipiä! Vii! Paina! Vau! Jes, ete putke! Käänny, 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 hyp, hyp! Hyvin, merkki! Stop! Putke, putke! Jes, oli hyvin! Mene putke, putke, ete kiipeä, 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 kiipeä! Missä kiipeä? Se oli ruutu! Jes, tule! Se oli hieno ruutu! Ei, mene putke, putke, putke! Eteen kiipeä, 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 kiipeä! Hyvin kiipeä, jes! Mene eteen, eteen, hyp, hyp, kep, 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 kep! Hyvin mene kepit! Taitava mene kepit! Hyvin! Hyp, ruutu! Ruutu! Stop! Ma! Vau, miten upea! Hyvin! Jes! Super! Hienoo!